Sinulla on siis perhe. Minulla on perhe. Sitten minä olen kovin pahoillani tästä. Ja sä tunnet sellaisen kylmän, viileän terän, joka pureutuu rintakehäsi alle. Ja siitä me jatketaan seuraavalla kerralla. Ei vittu. Otetaan höpinät nyt äkkiä, kun on tää fiilis päällä. Nyt mä voin chillaa aika pitkään. Tervetuloa taas session jälkimaininkeihin. Nyt me ollaan aloitettu tässä näin monenlaisissa vastoinkäymisissä kohdattu aallon harjalta minuar, isketty sen rinnan läpi miekka ja sitten hetkeksi päästy levähtämään vähän liian pieneksikin hetkeksi, jonka jälkeen Gustav on sitten isketty läpi. Niin, Gustav on sitten päässyt kokemaan, että miltä se tuntuu, kun terä uppoaa kylkiluihin ja nyt me ollaan sitten tässä. Että mikä fiilis? Sä oot kyllä Ilmari niin hyvä siinä, että ensin nostat ylös näin ja sitten sä päästät irti ja tiputat alas. Jep. Nyt on tämmönen runneltu olo. Pitkä pelijohtaja kokemus on se, mikä antaa tällaisia apuja. Kyllä. Voi vitsi, siis... Ja me ei oltu paikalla siis. Me oltiin feilaamassa vaan niinku. Niin. Aivan täysin turhaa. Ihan muulla. Mulla tulee ihan tämmönen niinku vanhempainomainen vasta. Miksi et sä ampunut sitä heti, kun se tuli? Mitä sä neuvottelet siinä? Tämä Ilmari on sillä on hyvä kieli, niin se jotenkin sait, jotka Gustavin rentoutuu siinä hetkessä jotenkin sinne. Älä koskaan anna pelijohtaja puhua. Se on ensimmäinen sääntö. Niin, jep. Tää oli ensin, älä anna niiden puhua, tää on se syy. Joo, siis tää on niinku kyse ei ole tietenkään siitä, että mitä ne sivuhahmot haluaa, vaan kyllä jokainen pelijohtaja vaan tietää, että kuinka valehdellaan muille ihmisille. Aivan. Ehdottomasti. Siitä se lähtee. Mutta nyt jotenkin aivossa yrittää, okei, nyt on kaksi asiaa. Meillä on ollut eeppinen taistelu ja sitten meillä on tää toinen juttu, mitä tapahtuu näiden kyläläisten kanssa. Yritetään ehkä jotenkin aloittaa tästä eeppisestä taistelusta, joka oli siis ihan älytön. Tai jotenkin se kaikki, mitä se niinku tapahtui ja niinku, mä menin jotenkin ihan lukkoon. Tai mä olin jotenkin ihan silleen, no tuntuu, että mä en pystynyt enää toimimaan ollenkaan niin niissä tilanteissa. Mulla oli ihan sairaan kylmä ja sit mä vaan tärisin koko ajan. Mä olin vaan silleen, että oh my god, keho haluaa toimia. Oli kyllä hurja. Hurja jotenkin vielä niinku sen kaiut, ton valtavan taistelun kaiut sit niinku noissa myöhemmissä hengen vetävimmissä kohdissa, niin joo, kyllä alkaa uppoutumaan kyllä hahmoon. Joo, ihan todella. Ja sit se jotenkin se sydämen syke oli niin kova siinä taistelun kohtaa, että en olisi uskonut. Ja en myöskään aluksi uskonut todellakaan, että siitä seuraa mitään hyvää siitä taistelusta. Ja se jollain tavalla musta kuvasti sitä, että se pullo ammuttiin siinä ritsalle ja se on siinä. Nimenomaan. Sulla on yksi mahis. No niin, kiva. Joo, kyllä se oli vähän semmonen, mä oon hävitty tää peli. Mut sit se oli vaan niinku semmosia pieniä onnistumisia, jotka sitten kasaantui lopuksi. Tai ihan tosi niinku hiuksen varassa koko ajan. Kyllä, mutta siellä oli myös joku niinku 3 peräkkäistä vyrmraa, tai ainakin 2 niitä oli ulkomuistista. Mutta te heititte kaikki hyvät napat siinä, niin kuin huomattiin, koska sitten myöhemmin, kun piti yksi väkijoukko puhua ympäri raudottajan auktoriteetilla. Niin Se vähän silleen niinku lässähti sitä voiton makua, että vähän jäi semmonen karvas jälkimaku. Ai vähän. Joo, se oli vähän niinku pisto rinnassa, tuntuu vähän niinku silleen pisto. Niin, että siis et niinku jumalolento niin voitetaan, mut sit on niinku tuplakuokkamies ja tää teurastaja. Niin sitten, that's too much. Me peräännytään. Tuplakuokkamies on teidän final boss. Tuplakuokkamies. Big Bad Evil. Mä laitan sen tänne kostajalistaan. Tuplakuokkamies. One day. Mutta toisaalta
myös se, että jos me oltaisiin nyt taistelemassa siellä sitä tuplakuokkamiestä vastaan, ja sitten siellä tornissa tapahtuu tää, niin ehkä toisaalta ihan hyvä loppujen lopuksi. Ehkä joo. Ehkä Gustavin henki on niin mahdollisesti arvokkaampi kuin tämä. Ehkä. Niin. Tai no en tiedä, onko sitä pelastettavissa enää tuon iskun jälkeen. On kyllä aika tyhjä ollut. Joo. Meillä oli tosiaan just niinku viime kerrallahan se, mihin niinku muutama jaksoa sitten jäätiin, niin oli tämä aallonharjalla oleva Minuar, ja silloin höpistiin siitä, että minkälainen cliffhangeri tämä on, niin mitä nyt tuntuu sitten taas jäädä tällaiseen uuteen cliffhangeriin jotenkin, niinku, miten tässä jaksaa ennen seuraavaa sessiota. Aika kivasti jotenkin toi cliffhangeri energisoi kyllä ihan niinku, ainakin minua niinku pelaajana jollain tavalla, että on semmoinen, että aivot raksuttaa vähän tässä pelisessioiden välissäkin ja tulee niinku mietittyä sitä maailmaa ja tulee mietittyä hahmoa ja tulee mietittyä tämä tilannetta ja sitä. Se on meillekin oikein mukavaa kyllä, nämä cliffhangerit. Mulle tämä cliffhanger on paljon kivempi, kun viimeksi mä yritin miettiä, että selvitääköhän tästä ollenkaan. Nyt mun ei tarvitse miettiä. Älä sano vielä Ei, mutta nyt ei tarvitse miettiä. Viimeistään siinä kohtaa, kun Ilmari laittaa mulle WhatsAppissa viestiä silleen, että hei, pitäisikö meidän miettiä uutta hahmokonseptia? Pade, meidän pitää puhua. Ai. No mut hei, kivinokka seltää elää vielä. Itse asiassa kivinokka voi pukeutua siihen takkiin seuraavaksi. Aivan. Pitää Gustavin lippua korkealla. Mutta ne. Ehkä myös haluan mainita myös, että hyvää Eldredin johtamistyötä, vaikka siinä koko ajan Gustav koko ajan päälle niin kyllä aika tiukkaan tilanteeseen joutuu kyllä heti niin jos miettii, että mitä terroristiuhka kylässä, Minuar ja sitten vielä kaikkea tämmöistä konfliktia, niin aika melkoiset saappaat pitää laittaa niin kuin ensimmäisen liittyen. Eka päivä johtajana, eka päivä töissä. Niin tässä täytyy muistaa oikeasti, että ne on siis kaikki tapahtunut silleen päivän aikana. Että olette silleen, mä voisin tulla tänne kylään vähän nyt sitten kattelemaan ja pommiuhka, myrsky, Minuar, se meinaa lynkata sen haltijayhteisön, ja sitten onkin tää haltijaveitsi mun kylkiluissa. Et se on kyllä, tää on ollut kova päivä. Oikeasti ensi sessiossa vaan, niin lähtekää juokseen sinne Sahtisalamaan ja lisää. Niin me ei päästy edes sinne Sahtisalamaan. Meillä oli kaikkia mahdollisuudet mennä vaan Sahtisalamaan, mutta me ei menty. Mä ehdotin, mutta ei kelvannut. Ei kelvannut mennä. Se ottaa vähän sahtia. Meillä oli mahdollisuus vaan viettää tää toinen jakso tämän Minuar-kohtaamisen jälkeen, vaan siis tavernassa oikeesti. Ensi kerralla, kun mä pääsen puhumaan vähän niitä alkuspiikkejä ja muuta, niin sit vaan huutakaa äkkiä. Mä menen tavernaan. Mä näen Gustavin, mä menen tavernaan. Vähintäänkin siinä kohtaa, kun meidän 3. hahmo on puukotettu, niin me tajutaan mennä sinne tavernaan. Sitten Ilmari on silleen antanut tarpeeksi vinkkejä silleen, että menette sen tavernaan. Aivan. Sitten tiedätte jo, että kun mä oon silleen, että siellä tavernan reunalla istuu semmonen huppupäinen hahmo. Että joo, ei me puhuta silleen, me tehdään toiset. Aragorn, tänne! Sillä on 2 kuokkaa sen hupun aikana. Se ottaa sen, että tälle on silleen, olen odottanut teitä täällä. It was you. Sitten se filmin muoto on silleen, että sillä on niinku kuokka, sillä on kaksipäinen kuokka. Se on 4 kuokkaa. Darth Sidious kuokka tai mikä tää on. Ei kun mikä se on, joo. Maul. Hän oli kuokkien Minuar. Ette tiedä vielä.